Puhutaan tänään vähän lasereista. Lasereita on maailmalla markkinoilla tosi paljon ja näitä on kaikilla eri brändinimillä, mutta niissä on paljon eri teknologioita, jotka on ne asiat, mitkä vaikuttaa, niin käydään tänään vähän läpi näitä eri lasereita ja niiden toimintamekanismeja. Eli meillä on olemassa esimerkiksi ablatiiviset laserit. Nämä on esimerkiksi hiilidioksidilaser, erbium ja laser. Ja näissä ne aallonpituudet on tosi korkealla ja ne käytännössä tekee sen, että ne höyrystää sen ihon pinnan, kuumentaa sen pinnan tosi tehokkaasti ja sillä poistetaan just sitä pintakerrosta, eli se pintakerros lähtee niin kuin uusiutumaan. Ja näitäkin on fraktionaalisia ja sitten on vielä sellaisia täysablatiivisia lasereita, joilla voidaan vaikka poistaa kokonaisia ihoalueita, ihomuutoksia, mutta pääsääntöisesti tämmöisessä anti-aging ja klinikkatasolla käytetään aina fraktionaalisia lasereita, eli tehdään fractions, eli osittain sitä vauriota sinne ihonpintaan, eli jätetään sitä niin kuin tervettä kudosta myös sinne. Sitten on vielä näitä non-ablatiivisia lasereita, esimerkiksi Nd:YAG, Erbium Glass laser, ja nämä on aina sellaisia, eli se non-ablatiivinen tarkoittaa sitä, että ei rikota sitä ihon pintaa, vaan pyritään saamaan sen lämpöenergiaa vaan sinne syvempiin kerroksiin, joissa se sitten aktivoi esimerkiksi ihon kollageenin tuotantoa. Eli näitä lasertyyppejä on tosi paljon erilaisia. Niissä on aina eri aallonpituuksia, jotka vaikuttaa eri asioihin. Et jotkut ottaa ihon sinne veteen kiinni, se perustuu, että saa sitä kollageeniaktivaatioa. Jotkut ottaa melaniiniin, hajottaa sitä pigmenttiä, voidaan hoitaa pigmenttimuutoksia. Ja jotkut ottaa hemoglobiiniin, voidaan hoitaa verisuonimuutoksia. Näillä kaikilla on tietty vaikutus ja se laserin valinta on aina se tärkein elementti siinä vaiheessa, kun lähdetään hoitamaan erilaisia iho-ongelmia. Toivottavasti näistä on jotain hyötyä. Laittakaa ihmeessä, jos on jotain kysymyksiä.